Tervetuloa suurin videon pari, Sonatkin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F122 My Team Career Mode. Season 6 jatkuu jälleen kerran, ja pitkästä aikaa Azerbaidžaniin. Viimeksi menettiin Azerbaidžaniin kuitenkin season 4, eli viime kausi oli taukoa täytä, joten saa nähdä minkälainen kilpailu on tosiaan luvassa. Ja heti tähän alkuun jälleen kerran vanhat tutut asiat, eli Activision-hommia, tai Activities-hommia, anteeksi, ei Activision, vaan pistettä ne haltuun, ja no, mitään täällä ei ole laittaa, että nähdään tällä hetkellä tilannekin, että me johdetaan, tai me ollaan R&D-listaa, me ollaan kärjessä, Ferrari on noussut Alfa Romeo Haasin eteen, joten McLaren alkaa tippumaan koko ajan, mutta huomataan, miten niin kuin tasastaan Ferrarin ja Alppinen välillä, Williams ja Aston Martin vähän kauempana, mutta sitten mekin ollaan tuolla kärjessä. Mä niin ootan sitä hetkeä, että nekin saa vielä meidät kiinni, että se oikeasti on hyvin tasasta. Tätä näyttää MM-sarja taas Monakossa. Meillä on nyt ollut kaksi tosi heikkoa kilpailua. Monakossahan me keskeytettiin oikeastaan sen takia, että meillä meni siipirikki ja lattiarikki, ja me oltaisiin vaan tiputtu niin kauas, että ei siellä ollut mitään järkeä, niin säästettiin vähän osia, ja kalenterissa eteenpäin otetaan meille mieluummin acclaim, ja sillä me nyt tällä hetkellä hyödytään enemmän. Meillä resource point, sekin löytyy sen verran paljon, että voidaan noilla pärjäillä. Mennään ihan näillä samoilla sponsorilla, että mennään vaan eteenpäin, ja vielä tähän haluan kysyä, että mitä tykkäsit eilisestä Lego-videosta, eli niin kun rakennettiin se Lego F1-auto, McLarenin auto, niin kertokaa ihmeessä vielä, jos et ole siihen videoon kommentoinut, niin mitä tykkäsitte, sillä nyt mä pistän software tire allocation, ja sitten vielä se, että mä kokeilen tässäkin videolla sitä, että pistetään aikajoihin AI95, ja kilpailu sitten AI on 98, koska muutenhan me ollaan tosi huonoja aikajoissa, se ollaan nähty jo viime jaksoissa. Sitten nähdään aika ihan täällä, että Leclerc ottaa jälleen kerran kärjessä tällä hetkellä, mutta sitten tulee Verstappen 20 päässä, joten löytyykö vihdoinkin heillä Ferrarilla vauhtia? Ja mä pistin nyt renkaisiin vähän painetta, niin katsotaan, jos se auttaisi meitä, mutta mennään me nyt totta kai meidän kierroksen pariin ja toivotaan sitä Q2 paikkaa, koska no, nyt on AI95 tämän aikajoin aikana, niin katsotaan nyt oikeasti, miten paljon se voi vaikuttaa. Katsotaan sitten, että minkälainen meidän ensimmäisestä kierroksesta saadaan aikaan, ja toivottavasti nyt semmonen ihan hyvä kierros. Tässä pitää erottaa mahdollisimman nopeasti, koska tässä nykyään toi seinä on niin paljon lähempänä kuin vaikka verrattuna viime pelissä. Viime pelissä tuossa oli niin paljon, että sä pystyt käyttämään ulkorenkaat vähän noiden kanttaritten ulkopuolella, ja pystyt ottamaan siitä semmoista enemmän vauhtia ja aikaa, mutta nykyään, kun sitä mahdollista ei enää oo, niin nyt pitää olla sitten tosi varovainen ton jarrutuksen kanssa. Sitten tää mutka, tää on mukava, koska tuossa toi sisäkanttari, niin on niin kuin tasainen, että sen päältä pystyy ajaa niin kivasti kuin olla ja voi. Ainakin ensimmäinen sektori kai ainakin tuntui mennä vähän hyvin. Ollaan 20 kuitenkin tiktaamia nopeampia, joten se kai on ihan ok ainakin tässä vaiheessa. Totta kai katsotaan kuitenkin, miten nyt käy. Saahan voi olla, että saahan vielä pääsora kiva imuapu tuosta Schwarzmanista, niin sekin niin kuin antaa meille semmoisen edun, että huhhuh. Vähän pitkäksi menee, mutta se ei haittaa. Mutta tää seuraava mutka taas. Tässä pitää jarruttaa oikeasti niin hyvää aikaa kuin ollaan voi. Tosi aikaisin kannattaa, että ihan vaan, että ei vaan siihen seinään osu. Ja tossakin meinattiin silti osua, niin se on aika paha tuo kohta. Katsotaan, paljon meidän huippunopeus tulee olemaan tästä, kun vielä hetken saadaan imuapuakin. Kyllä se on 350 lähellä. Mutta mihin se sitten loppujen lopuksi riittää? Se on sijaa 14, okei. Okay. Kyllä, no jatkossa ollaan, mutta parannettavaa silti pitää tapahtua. Tuossa, no mä tiedän ainakin muutaman kohan, mulla menti vähän liian hitaasti tai sitten liikaa kanttarin päältä, niin siitä meni sitten paljon aikaa. Et jäähän 1,5 sekuntia ja okei, Verstappenkin jää 70 Leclercistä. Mites kaukana oli meidän tippuminen? No 20 päässä. Mä haluan ihan huviksen kokeilla nyt pitkästä aikaa, että mitä käy, jos me laitetaan rengaspaineet täysille? Voiko se antaa meille lisää vauhtia esimerkiksi? Nyt sitten katsomaan oikeasti, miten paljon tuo rengaspainehomma sitten auttaa meillä. Nyt pitää vaan saada nämä mutkat onnistumaan niin täydellisesti, kun pystytään vaan. Ja ensimmäinen mutka menee aika mukavasti. Vähän sitä kanttarin lähelle seinää päästä ja lähellä kanttariin, niin tosi mukavasti. Toi mutka taas olisi voinut mennä paremmin. Jotenkin musta tuntuu, että mun piti tehdä kesken mutkan pieni korjausliike, mikä sitten kulutti meiltä paljon aikaa. Mutta pahimmat kohdat on vielä tulossa. Tai semmoiset, mistä niitä aikaa voidaan saada vaikka kuinka paljon. Se meni ihan mukavasti. Nyt taas tää linnakohta. Ai, ainakin mulla, en mä tiedä miten hyvin tosta näkyy, mutta kyllä se tuntui, näytti jo vähän siitä, että osuttiin siihen seinään, mutta ilmeisesti peli ei sitten vaan rekisteröinyt sitä osumaa siihen. Niin,
sit vaan oikeasti toivomaan, että aika riittää. 38.1 on versurin aika, niin en tiedä yhtä, mitä siellä on sen edellä vedetty. Mulla se on 37-31 ja se ei ole jatkopaikka, se ei ole jatkopaikka sija 13. Mä en tiedä mikä tässä aikajoissa on. Miksi AI on liian hyvä aikajoissa? En osaa sanoa ihan oikeasti. Mun mielestä tossa on mitään. No okei, me jäähän vaan 70. Et nyt on tosi tasainen toi, mut silti. Silti niinku vähän harmittaa ja rasittaa tämmönen asia. Me oltiin jopa Bottastakin niin vaan tuhannesosan nopeampia, mut tää on taas mitä on. Musta tuntuu, että tää on aika lailla Leclerkin kausi, taitaa olla ihan loppujen lopuksi, mut mennään me kilpailun pariin. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position and Lando Norris lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Ocon, Carlos Sainz, and Teo Pourchaire, Mick Schumacher, Tsunoda, Joe, and Daniel Ricciardo, Albon, Richard Vershaw, The Flying Finn, and Bottas, Gasly, Yuri Vips, Oscar Piastri, and Robert Schwartzman, Tictum, Latifi, Liam Lawson, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. And with me as usual is Anthony Davidson. We should talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Okei. Tämmöistä strategiaa ehdottaisi peliä. Onko sitten vaan tämä rata semmoinen, että ei kyllä yhden pyhäsy... Ei kyllä. Tänään ei mennä yhdellä pysähdyksellä. Tällä näyttää, eikö siis mennä yhdellä pysähdyksellä, mutta ei kyllä mennä tietenkin softeille, koska tuossa nähtiin aika hyvin, että kyllä ne softit tulee kulumaan sen verran paljon, vaan että ei kannata. Mitäs muut siellä? Kyllä siellä on just mediumia ja hardeillakin lähteetut. Ja... No periaatteessa... Lähdetään mekin hardeilla. Tehdään me näin. Otetaan mekin hardit tähän alkuun ja sitten toivottaan. Kierroksella 14 hardit pois. Tai kierroksella 15 hardit pois ja siitä sitten mediumille. Niin tää on meidän kilpailustrategia Azerbaijanissa ja pitkästä aikaa täällä, joten mä toivon, että saadaan joku mielenkiintoinen kilpailu. Espanja oli tosi hyvä, mutta se päättyi ikävästi. Monaco, siitä ei tarvitsisi puhua. Niin toivottavasti saa nyt kiva kilpailu aikaa. Nyt sitten hyvä startti. Meillä nämä haarit on, joten ne vähän pelottaa mua tässä tilanteessa. Aika mukava startti saatiin, vaikka haarit olikin alla. Lähettää heti, okei. Okei, ei me saatu onneksi ketään ohitettu tossa, niin ei haittaa. Yritetään päästä Albonin viereen. Jarrutetaan hyvin aikaisin, koska näissä ekoissa mutkissa mä en oikeasti luota näihin haareihin yhtään. Ihan realistettuna, en luota kauheasti näihin, mutta... Hyvä vertailla sitä, että oliko Norris aikaisessa kakkonen, Albon täällä top 10 ulkopuolella, niin kyllä hieman eroa kuitenkin näilläkin kahdella Red Bullin kuljettajalla on. Mutta me ei olla noustu eikä hävitty yhtään siellä tähän vaiheessa, mutta kyllä me tähän ehkä pystytään silti hakemaan Albonista yksi ohitus ja näin me myös saadaan tehty. Joten ainakin hyvä startti tälleen niin kuin ekalta puolelta kierrokselta. Nyt vaan sitten... Mukavasti, noiksi varovasti näillä ekalla kierroksella jarrutellaan, koska me ei haluta rikkoa siipiä, koska yleensä ekalla kierroksella nämä AI:t, kun nämä menee nämä hitaimmat mutkat todella hitaasti. Sen takia kannattaa olla hyvin varovainen näiden kanssa. Hyvä myös katsoa, että tainnut Leclerc ottaa taas ison eron tuolla heti alkuun tähän kärkeen, että siellä itse asiassa on tainnut Verstappen nousta Norrissi edelle. Niin se on antanut Leclercille hyvän mahdollisuuden lähteä karkuun. Ja taas voi sanoa, että toinen Red Bulleista kärjessä, toinen täällä top 10 ulkopuolella, toinen Ferrari kärkiluokassa, toinen taas top 10 ulkopuolella, niin kyllä siellä on jotain hieman eroja tallinkin sisällä. Vähän osutti sinne kyllä seinä. Nyt haluan kyllä kysyä, että eihän mennyt mitään rikki. Minor damage.
pieni osuma saatiin seinään ja sen takia meillä on hieman siipirikki. Tästään jo on kärjessä käyvän Tsunoda ja Okonin välistä kamppailua, joka sitten antaa nyt meillekin ensimmäistä kertaa tähän kilpailuun DRS, joten nyt sitten haluan nähdä tämän vauhdin tämän kanssa. Varsinkin pääsuoralla meidän pitää olla hyvin varovaisia. Oh. Ei ollut kaukana, että siitä taas Versurin perältä ajettu. Nyt pitää olla kyllä hyvin varovainen oikeasti. Se on myös, kun katsoo tuota karttaa, niin oikeasti Leclerc ja Verstappen päässyt ihan mukavasti karkuun ja sitten muut on hyvässä jonossa. Et se myös kertoo oikeasti, että tämä gridi on hyvin tasainen. Mutta sitten taas se, että siellä kärjessä on vaan se yksi talli, minkä pitäisi olla oikeasti kärjessä koko ajan ja liian ylivoimainen, eli tämä Audi X Raska Racing. Se vaan, että miksi mä en ole siellä, niin on se mun vaan, että nämä aikajot on tosi outoja tässä pelissä. Et mä oon ottanut paalupaikkoja isommillakin AI:lla, mutta sitten nyt yhtäkkiä mun pitää alentaa AI:ta, mä silti jään näin kauas. Niin mä en tiedä, mistä se kertoo. En mä tiedä, ainakaan tunnu myöskään se, että toi siipi nyt ainakin vaikuttaisi niin paljon, että sit kun on varikkostopin aika, niin en todellakaan tiedä vielä, että tunko vaihtamaan siipeä, mutta katsotaan nyt, kyllä me nyt ainakin tässä Versurin perässä pysytään ja taas osuttiin tuohon seinään vähän ikävästi, mutta nyt mä veikkaan, että nyt on sitten meidän aika lähteä haastamaan Versurin tuohon ykkösmutkaan. Mitä aikaisemmin, sitä parempi, mutta kyllä vauhti ainakin löytyy sen verran paljon, että 363 kilometriä tunnissa. Sitten vaan jarrutetaan oikein se, oi kun menee pitkäksi. No, vähän valitettava asia, mutta sitten lähtee Albon meitä haastamaan. Oi kun ottaa osumaa. Eihän meillä nyt mennyt mitään sen enempää rikki. Albonilla joo meni siiven palanen, kun syöksy tuohon meidän kulmaan. Et me kuitenkin tilaa me annettiin vaikka kuinka ja paljon jätettiin sinne sisäpuolelle. Mutta silti vaan syöksyy meihin ja pilaa nyt ainakin oman kilpailun tolla syöksyllä. Mua vaan kiinnostaa tietää se sitten, että meinaakohan jotkut AI:t yrittää niin kuin mediumista softeille, taikka sitten hardeista softeille. Et jos meinaa, niin että milloin ne meinaa sen stopin tehdä. Totta kai jos turva-auto tulisi jossain vaiheessa haarikuskeille, niin sit joo, voi yrittää. Mutta jos ei tuu, niin meinaako oikeasti joku lähtee yrittämään, niin se mua nyt kiinnostaa nähdä tämän kilpailun aikana. Nyt ollaan sitten lähellä. Nyt tämä viimeinen mutka. Tämä pitää saada onnistumaan. No vähän pitkäksi menee, mutta on tämä ero silti pienempi, mitä se on nyt viime kierroksilla ollut. Et nyt nämä mutkat, tai ERS pois, niin ei osuta noihin seiniinkään pikkusenkaan. Ja nyt sitten ERS ja DRS avulla. Ainakin Versuri ohi. Nyt on päästävä. Nyt on sitten päästävä helposti. Nyt vaan sitten pitää jarruttaa oikein se aikaan, joka on about tässä, vähän ennen tuota kanttaria. No silti menee hieman pitkäksi, mutta saadaan silti pidettyä auto rajojen sisällä ja saadaan vihdoinkin tehty ohitus Versurista. Hetki siinä meni, mutta nyt voidaan jatkaa matkaa. Nyt mun pitää oikeasti miettiä, haluanko mä korjata tuon siiven, että saanko mä sitä lisää vauhtia. Totta kai jos turva-auto tulee, niin silloin joo mä korjaan, koska silloin mä en oikeastaan menetä kauheammin. Mutta jos näin mentäisi ihan normaalisti, niin menisinkö ottaa uuden siiven parikolla? Niin mä en tiedä. Ainakin nyt vihdoinkin päästään myös Ricardostakin ohi. No Ricardossa ei kuitenkaan mennyt niin pitkään kuin Versuurissa, niin se nyt on hyvä juttu. Seuraa sitten Gan Yu Zhu. Piste sijoilla tällä hetkellä. Voiko jopa Zhu saada? En ole varma, onko kauden ekat pistet tällä. Tai siis onko hänelle kauden ekat pistet mahdollisesti luvassa vai että onko saanut jo pisteitä, mutta kyllä se nyt yllätys on vaan helpompaa, kun ei ole edellä olevalla DRS, niin kyllä nyt päästään sitten mukavasti aina kuljettajien ohjet. Nyt päästään Zhun ohi jo ennen jarrutusta, niin nyt vaan mennään se, että jarrutus pitää vaan saada onnistumaan. Aika mukavasti tuo taitaa mennä, että mukavasti kantarin päällä ja sisäpuolelta, niin ohi päästään Gan Yu Zhusta ja seuraavalla sitten Esteban Ocon McLarenilla. Häneen on sitten 2,5 sekuntia, joten katsotaan nyt, miten tässä käy. Ei me nyt ainakaan suusta välttämättä niin helposti päästä karkuun, kun nyt me ei saada DRS:ää keneltäkään. Leclerc varikolla. Kierros on 12, itse asiassa loppu hänellä, joten nyt kiinnostaa nähdä, että miten meinaat. No kyllä se haarit ottaa, mutta voiko tuo olla, koska me muut kuitenkin tullaan ottamaan mediumit sitten. Ja että miten kauas hän loppujen lopuksi tippuu, jääkö hän esimerkiksi mun taakse. Siinä se menee, Leclerc.
Kyllä me ohi päästään ja just hänen eteen päästään. No, nyt sitten vaan nähdä, että miten pitkään me vielä. Kyllä me nyt vielä muutama kierros näillä renkailla ainakin ajetaan. Nyt jos joskus, niin se edellä oleva DRS olisi tosi tärkeä mulle. Nyt Okonilta pieni ajovirhe tuohon johonkin mutkaan, niin me saatais vielä DRS näistä. Koska Leclerkin pitäminen takana, se ei ole helppoa. Sillä on niin paljon tätä nopeutta tällä hetkellä kuin mulle. No en tiedä, ehkä just pystyn vielä tämän suoran pitämään. Mut sit kun mulla ei tosiaan, seuraavalle suoran mulla ei DRS, ei kun anteeksi, ERS ei löydy yhtään. Niin, en tiedä. Nyt siellä ne muutkin mediumin kuljetat lähtee käymään varikolla. Me noustaan väliaikaisesti kilpailun sijalle 4. Siellä mun edessä on Ocon Norris ja Max Verstappen, niin... Nyt oli huono ulostulo tuosta mutkasta. Nyt oli erittäin huono. Ricard Versur saa myös nopeimman kierroksen. Leclerc tulee aika nopeata, mutta kyllä me silti lähdetään vielä puolustautumaan. Vähän menee pitkäksi, mutta saadaan pidetty vielä takana kuitenkin. Nyt alkaa tulemaan pienet flashbackit siitä, mitä kävi viimeksi. Ainakin keltaista lippua täällä nähdään. Ocon siinä ajaa hitaasti ja Ocon keskeyttää kilpailun. Ocon tulee keskeyttämään kilpailun. Hetken mietin, mitä se siellä vitsi kanttareiden päällä ajaa, mutta ei ollutkaan ajovirhe, vaan ihan, että auto leipoo ja jää sinne. Ja Ocon on kilpailun ensimmäinen keskeyttäjä. No tää on nyt hyvä meille, että me nostan taas yksi sijoitus lisää siitä, mutta nyt vaan, että DRS-saaminen edestä on vielä haastavempaa, koska nyt on... Eteen on 8 sekuntia matkaa, niin tää nyt ei auta ainakaan meitä yhtään tässä vaiheessa. Noniin, tällä kerroksella varikolle. Ei nyt päästä Leclerc ainakaan tohon rinnalle. Eihän tässä nyt lähetä rinta rinnan. Vähän piti nostaa nyt vaan, koska toi meidän mutka meni pilalle. Mut mä laitan ihan varmuuden vuoksi vielä siiven, että sitä ei korjata. Koska kyllä musta tuntuu, että meillä vauhti löytyy ihan mukavasti, vaikka siipi on hieman rikki. Niin mä nyt ajattelen, että voidaan tehdä noin ja... Nyt sitten toivotaan hyvää varikkostoppia kaikilta. En tiedä tosin, miten kauas mä tuun putoamaan. Mua vähän pelottaa, että se jopa voi olla top 10 ulkopuolelle, mutta mediumilla sitten 10 kierrosta saa nähdä, miten näillä tullaan sitten pärjäämään. Eikä sitä siipeä onneksi nyt siellä korjata, joten tää on hyvä juttu. Mutta tää seuraava kohta tässä radalla on kyllä mukava, tai aina ei niin mukava, niin kuitenkin noustaan sijalle, tai tiputaan sijalle 7. Noin. Tästä meillä on hyvä jatkaa sitä aina kilpailun loppuun asti, ja toivottavasti joku turva-autokin nähtäisi, koska se voisi oikeasti vielä muuttaa tämän kilpailun lopun isosti, koska siellä nyt esimerkiksi Leclerc kärjessä hardeilla, mutta sitten täällä taimpana muutama kuski mediumeilla, niin se voisi vähän muuttaa vielä tuossa kilpailun lopussa näitä asetelmia, joten... Turva-auto! Se tuli muuten nopeasti! Siellä on Albon ajanut... Siellä yhdessä vaikeassa mutkassa seinään. Nähdään heti kartalla, että sinne se on jäänyt ja... No, periaatteessa se mitä mä äsken sanoin, niin nyt toteutui ja... Nyt sitten saa Leclerckin varmasti Verstappenilta painetta ja sitä mä oikeasti toivonkin, että sais, koska... Ei nyt Leclerc pääsisi kuitenkaan niin kauas pisteissä. Se niinku... Se nyt olisi niin hyvä meidän kannalta. No niin, turva-auto tällä kierroksella sisälle. Katsotaan nyt, mitkä renkaat siinä meidän edessä on loppujen lopuksi. Siellä on... Leclercillä, Purserillä ja Schumacherilla haadit. Meillä muuta löytyy mediumit, joten nyt meidän pitäisi kyllä antaa painostusta sitten mahdollisimman paljon, koska haarin kuskit, niin ne on hitaampia. Ne voi olla, että ehkä viimeisillä kierroksilla voi olla, että ne on ehkä nopeampia kuin mediumin kuljettajat, mutta silti. Nyt mä sanoisin, että nyt ainakin ensimmäistä pari kierrosta, niin kyllä pitäisi meillä sitä vauhtia olla enemmän ja ottaa niitä ohituksia ja mahdollisesti päästä vielä podiumille. Podiumi on nyt se, sanotaanko, tavoite vielä tässä viimeisen 7 kierroksen aikana. Katsotaan, miten tässä sitten käy. Saahan kaasu aika hyvin aikaiseksi ja viivan jälkeen saa vasta ohittaja. Nyt on ensimmäinen ohituspaikka tehty ja päästään siitä heti paremman pidon avulla jopa Schumacherin ohi ja 2 autoa heti ensimmäisen mutkaan. Ai että, nyt sitten tarvittaa vaan nähdä sitä Verstappeniltakin sitä hyvää hyökkäystä Leclerckin vastaan tuolla kärjessä. Pystyykö ne siihen, en tiedä, mutta nyt sitten katsotaan miten tässä käy. Seuraavana meillä on Theo Purcher, hyvää kautta ajanut Haasilla tällä hetkellä. Ekassa neljäs kilpailussa joka kerta podiumilla ja muutenkin ollut pisteellä joka kilpailussa, niin hänellä on hyvä kauden alku ollut tässä sarjassa tai tällä kaudella, joten toivottavasti jatkuu. Kyllä mä haluaisin nähdä Purcheria aivan hyvin, koska entinen meidän tallikaveri, eikö se sitten jossain vaiheessa kävi vielä
kävi vielä tuolla Red Bull, ei, Schumacher kävi Red Bullilla, sitten lähti sieltä Alfa Taurille, mutta Purser meidän tallin jälkeen niin on siirtynyt Haasille ja ajanut siellä pitkään, joten hänellä on luottoa talliin ja tallilla on luottoa hänelle, joten siistiä on nähdä se, että kuitenkin saanut pysyvän paikan Formula 1:ssä hän. Nyt sitten poltetaan ERS:ssä tosi paljon tällä suoralla, koska se voi mahdollistaa meille ohituksen Purserista heti tällä samalla kierroksella, millä ne muutkin ohitukset tehtiin, niin se olisi totta kai, mitä nopeammin päästä ylemmästä parempi tässä vaiheessa. Päästään aika mukavasti, 346 näyttää tällä hetkellä tuo meidän mittari, joten siellä on myös yksi auto käynyt, lähtee varikolle suoraan. Mä en ole nyt ihan varma, kuka se on. Taitaa olla Richard Versur myös, joten hänen kilpailu, no ei pääty tähän, mutta ei kyllä enää pisteestä tule ajamaan tänään. Hyvältähän se näytti, että hän oli 6.-7. siinä jonkin aikaa, mutta sitten jotain siellä taimpana tapahtui ja siipirikki on hänellä mennyt, mutta meillä jatkuu. Verstappen on silti tosi lähellä Leclerckia, että niin kuin sanotaanko tästä top 4:sta ja ehkä jopa top 5:sta ihan kuka vaan voi oikeastaan vielä voittaa. Niin kuin ei pidä sulkea pois ketään tästä. Miettikää, kun Latifin tilalla olisi joku muu kuljettaja, niin miten vahva Haas voisi oikeasti tällä kaudella olla. Purser ajaa tosi hyvin. Niin Haas oikeasti voisi taistella jopa niin kuin MM-sarjan niin kuin Constructor Championsista. Mutta tällä hetkellä se ei pysty siihen, koska toinen kuljettaja ei ota pisteitä oikeasti yhtään. Mutta sitten päästään näkemään nyt tämä pitkä suora DRS:n kanssa. Nyt kun tässä on niin kuin 4 autoa DRS-jonossa, niin meillä nyt on pisin matka tosta, koska meillä tuo viimeinen mutka taas meni tosi huonosti. Mutta se nyt on, ei ole mikään yllätys. Mutta silti suora nopeutta meitä löytyy, niin se taas on myös hyvä juttu. Mutta pystyykö Verstappen lähteä haastaa tällä suoralla Leclerckiin? Ois ainakin upea nähdä. Ja turva-auto jälleen kerran! No tää nyt muuttaa tilannetta täällä kärjessä aika paljon, tai niinku tässä nyt ainakin 2 kierrosta tullaan ajamaan turvaton takana. Niin se meinaa sitä, että otas tää kierros loppuun. Niin, me ajetaan yksi kierros kisa enää, koska me ei edes saatu turva-auto ei päässyt meidän eteen, niin menee ensi kierros. No en tiedä, ehkä ensi kierroksella pystyisi turva-auto tulemaan takas, mutta en nyt osaa sanoa. Nyt en oikeasti osaa sanoa, miten tässä voi mennä. Mitä? Mitä? Et sano. Ei voi olla totta. Ei voi olla taas totta. Miten? Se kilpailu meni niin hyvin. Loppujen lopuksi se meni tosi hyvin meiltä. Vaikka meillä oli se siipirikki, me oltiin jopa podiumtaistelussa mukana. Mut sit totta kai tulee tää. Tää meinaa sitä, että oli nyt 3. DNF putkeen. 3. ja 4. koko kaudelta. Todella ikävä juttu. Todella ikävä. Mitä? Miten Theo Purser vielä otti voiton? Miten Theo Purser otti vielä voiton? Se oli 6. Nyt minua sitten kiinnostaa nähdä podiumi. Siellä on Ricardo, ainakin. Mutta what? Mitä siellä on tapahtunut? Totta kai yllätyshän tuo oli, ja tosi kiva tommonen yllätys. Mut mitä? Miten siellä on Mick Schumacher? Nyt mä ihan shokis. Mitä tässä on tapahtunut? Kilpailun tulokset on tässä. Purser, Schumacher, Ricardo, Juri Vips, Gasly, Zhou, Bottas, Schwarzman, Leclerc ja Verstappen. Mitä siellä on tapahtunut? Miten Purser voitti kilpailun? Ja miten molemmat Alfa Romeot sai pisteitä loppujen lopuksi? 3 keskeyttäjää, Ocon, Albon ja minä. Mutta mitä siellä on sitten loppujen lopuksi tapahtunut? Miten siellä on Vips nousi yhtäkkiä noin monta sijoitusta ja kaikki muut? No, miten tämä muuttaa standingeja, niin Leclerc johtaa edelleen. Meillä on 61 pistettä eroa häneen. Ricardo nousee 3. Ocon tippuu 4. Schumacher saa hyviä pisteitä, nousee 9. Ohittaa Albonin. Konstraktorit. Täällä ei mitään muutoksia. No okei, Alfa Tauri pääsee Ferrari ohi ja Williams nousee Aston Martin ohi. Siltikään heillä ei vielä pisteitä ole.
Valitettavasti mä en pysty näyttämään teille replaystäkään, koska sehän yleensä on aina silleen, että jos on jos sä keskeytät, niin se ei enää näytä sen jälkeisiä tapahtumia. Jos me koneella pelattaisiin tätä, niin mä pystyisin, mutta kun me ei pelata koneella, niin en valitettavasti pysty. Mutta nyt kun vielä katsoin tuota erojakin, niin Purser, niin Schumacher oli Purserista 40 päässä, ja Ricardo oli Schumacherista vaan 300 päässä. Niin siellä on jotain tapahtunut. En nyt en osaa sanoa mitään, valitettavasti se jää meiltä ihan kokonaan näkemättäkin, että nähdäänkö me täällä. Ei nähdä myöskään. Ei siellä nyt varmaan uusia pitstoppejakaan ole tullut. Ei ole tullut, joten tuo nyt jää meiltä ihan kokonaan näkemättä, että mitä sellaista loppujen lopuksi tapahtunut. Mut hei, jos tykkäsitte videosta, pistäkää videolle tykkäystä, tilkaa kanavassa sitten uusia. Ja me näkyy sitten seuraavan My Team-sarjan jakson parissa. Se on taitaa olla Kanadassakin myös. Sielläkään ei ole hetkeä ajettu, joten näkyy sitten silloin. Se oli Radical 25. Heipä hei!